No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 07 ja nyt taas pitkästä aikaa Outlastia. Mä en oo katsotaan onks mun kamera niinku kulma kuin hyvä. Ja me ollaan täällä. Ootas, pitäisikö vähän kääntää? Niinku tuo. En tiedä, katsotaan. Joo, sori jos tää on huono kamerakulma. Mä nyt yritän jotenkin. Jesus Christ, mä saikin. Ja tuolla urpo tuolla kameran takana. Minun mun pitäis mennä. Onks tää auki? Nope. Ja ihan hyvä vaan. Jos mä otan sen tähän, pääsin mä kiipeä tonne ylös. Pääsen. Pelottavia ääniä. Oi vittu. Ei. Miks mä... Tän takia mä en ollut pelaa tää peliä. Okei, joo. Jos sä haluat, sä voit ehkä ottaa ne kuulokkeet sit pöydältä. Oh fuck, mä kuulen jonkun akkaa. Ei, älä sano, että se on se akka. Ja ei sit huomenna, mä olen tämmöset kuulokkeet nykyään. Okei. Oh fuck. Voi vittu. Voi, kuulet sä mitä? What the fuck? Kuulet sä to? Avaudu ovi. Oh fuck, oh fuck. Missä sä oot? Sä oot, kuulet sä, että sä oot... Oh. Missä se on? Kipee. Ei mun pitää siirtää tää. Toi kuulostaa siltä, että se syö jotain. Eiks kuulostakki? Joo. Oh! Miks sä huuat? Se kuulostaa tuolle 3-vuotiaalle kaninille. Oh! Oh! No, no. Ette! Mitä mä tein tossa? Tulee mieleen toi saakelin... Nyt sä tiedät mitä on eessä, niin se ei ole enää niin pelottavaa. No ei, no se vähän kyllä. No sitten tuo... Mä en tiedä, jahtaisikö ne vaan koko ajan? Voisko mä sulkea tää ove? Ei! What? Mitä tää glitchaa? Jää, sä näet mun kameralla. No voin mä se ottaa. Jaa. Mä en tiedä mitä mä teen. Se tyyppi tulee. Minä vitsiin me mennään. Mä haluan pitää mainokset mun kanavalla. Mitä me tehdään? Liikuta tätä. Minä me liikutetään tää? Hei. Tonne! Äkkiä! Ei kuule peliääniä! Ei haittaa. Ei! Voi vittu. Ei mä Kipe! Oi saatana! Minä mennä! Samalla mä mennä yhdessä! Miks? Sara! Parkour! Oh no. Mä mokasin jotenkin. Tonne oli.
takaisin. Tänne. Minä mä oon menossa, mä en edes tiiä. Honestly, I don't know nothing about all that. Joo, joo, joo. I got the one. Oh no, oh fuck. Miss mä oon? Where? So where are you now that I need you? Mä oon vielä hengissä! Mä oon kiljutaan täällä nappia. I'm still alive and I'm barely breathing. Lähtikö sun kuulokkeet irti? Joo, sä kiljutaan. Oh fuck. Kun mä laitan... What the fuck? Minä mä meen? Mä en tiedä, mä au, juokse! Jostain, nopee. Minne mä mennään, mä en tiiä. Mun pitää varmaan mennä sinne ylös. Okei, okay, sori, tää on vähän tämmöstä sähläystä, mut kun mä en tiedä mitä täällä tapahtuu, kun mut jahataan täällä joukkaan, no. Mennään tänne, tää on kiva, me... tää ei oo Outlast, me pelataan Minecraftia. Onks tää joku downtown? Tää on Minecraft. Honestly, I don't know nothing about Outlast. Hey, I got the one monster for you. Eli no, no, no. Me pelataan Minecraftia. Tultiinko me tänne? Mentiinkö me tänne viimeksi? Mentiin. Yes! Haha. Oh shit. Älä tipu. Älä kana. Oh no. Miksi nämä jahtaa mua? Mitä mä tein teille? Oh shit. No. No ne on vaan monster. Oh no! Yeah! Nainen! Ei, me ollaan siellä koululla. Fuck. Oh, ei. Tää peli on muuttunut johtaamiseksi. Älä sano, että sä oot se... Voi paska. Voi passi on hedelmä. Sulle se ovi... Hei, perhe! Suojelme. Joo, mä tiiän, mä näen sen. Ah. Okei. Lähetään. Minne suuntaan? Tänne suuntaan. Ja siis tää peli on muuttunut koko ajan jahtaamiseksi vaan. Siis niinku tää alussa ei ollut paljon mitään, nyt tää vaan kiihtyy ja kohta lökävetä, että kohta tulee mun eteen joku. Yeah. No, oot sä nähnyt tän pelin läpipeluna? Joltain vakolta. Muistat sä tän paikan? Eh? Tää on se, että sun pitää mennä noitten alle ja... Ai tää, miksi mä pitää mennä tänne alle? Vessan päälle! No, mä oon itke. Tiedätkö mitä tässä tapahtuu? Tiedätkö? En mä tiedä. No, tää on varattu! Saanko mä avata tää ove? No, mä en katso sinne! Et mene vielä, sä et jätä mua. No, me jatketaan täältä. Mutta, mitä me tehdään täällä vessassa? Suljetaan tää ovi eka. Sulle ovi. Älä mene viimeiseen. Toka. Paskakame. Tästä mä näet kevessä. Aju näin. No, lopeta. No, missä Sara? They're looking down and down. Halleluja! Mä prankkään sitä. Se ei näe mua ikinä. Mun viiksiä kutittaa. Minä... Me kierretään näitä tälleen näin, että se ei tiedä missä mä oon. Oisko mitään? Pitäis mä oikeesti tän biisin ajaa olla täällä. Oh. Little lies, what you say. Tämä biisi on syöpää. Saatiks mitään? Mä uskallan mennä tonne. Yrpö. Meiks mä tonne? Pelas sä. En. Kukkuu. Oh! Mitä? Miks mä liuun? Missä? Mitä? What the fuck is going on? Ei se on... What the fuck is going on?
Mene. Siellä on kakkuja lattialla. Kakkuja? No ajatellaan, että on mukavasti, ettei tää on pelottavampaa. Kiva. Oh fuck. No. Tänne. Avaa se ovi vähän nopeemmin. Jep, mä olen todella hämmentynyt. Avaa se ovi. On pakko, mä muuten kuolen. Jossain tämmössä unessa. Mikä tää on? Ei kuule enää musiikkia. Tää on se lukuun, jos sun pitää niinku laittaa se monitori, että se sinä niin tuto. No, ei täällä on monitori. Mä tein sen silloin sinne yhdessä kohtaa. Läh, karku. Tää on varmaan lukossa. Eikö tää on ihan lukossa tää place? Holy shit, tää on kriipi paikka. Mitä tässä lukee? I'll never let you go. Okei, tiiä mitä se tarkoittaa. Minä en ikinä päästä sinua menemään. Jep. Eikä, tää on meidän koti. Tää on mun koti. Hei, siinä on ikkuna auki. Okei. Okay. Et sä nähdä? Joo, näen. Ja me ollaan taas täällä. Jee! Mennäänkö me tänne katolle vaikka parkouraa? Nup, me mennään tänne suuntaan. Toivottavasti tää mikrofoni kuuluu samaan tossa kaukana, sanon kun tässä kohtaa te ette nää sitä. Mua erostuu edellä. Niin. Siis on niinku Urpa haluaisi näyttää naamansa, mutta se ei saa. Se on silleen, että mun mukaan kidnappataan. No ketään suomalaisia tubertteja, on ketään vielä näyttää. Ja samalla kun sä puhuit, mä kuolin. Ja se on sata verta. Joo. Katsotaan, yltyykö sun ääni kuin hyvin. Onks Jumala tapettu? En minä tiedä. Vai onko se sitten, kun se ristinaalitti? Mä yhtään kuule, mitä sanot. Oliks tää Jeesuskausi tämmönen, niinku tää, että oli Jeesuskausi, kun Jeesus niinku ristinaalittiin ja siltä tuli verta käsistä sääntöä. Joo, just varmaan jotenkin niin meni. Oh fuck. Kuulet sä, että joku niinku yrittäis avata ovea? Onko se silleen niinku, että me ollaan siellä koulussa, niin joku yrittää avata sitä ovea vai mistä? No ne risumiehet. Kohta ne jahtaa meitä taas. Tää peli on kyllä ihan kiva, mutta siis niinku liian paljon jahtaamista. Tai silleen niinku, se on vaan merkityksetöntä jahtaamista. Niinku, god damn. I'm like, oh god. Ketkä kuuntelee logiikkia? Sanokaa kommenteissa. Flexecution. Ketkä kuuntelee Tuure Boeliusta, niin kommentoi. Mitä ne kommentoi? Kommentoi, että Tuure Boelius istuu. Okei. Okay. Tuure Boelius istuu, okei. Okay. Is best. Okei, okay. Is best. Miksei Tuure Boelius saa istua? Koska hän on läski. Haukitte Tuureen läskiksi. Au! Okei. Okay. They are just rocks. Oh, Tuure! Mene! Tuure Boelius ja... Älä hauku Tuureen läskiks! Se muuten käy näin! Tuure Boelius! Ryömi! Niinkö? Liiku! Liiku! Sori Tuure! Urpo, sano anteeksi. Anteeksi Tuure! Mä en tarkoita, sä oot hyvä tyyppi, sä oot laina, sä oot hyvä lihaksikas mies. Okei. Okay. Kiva, minne me mennään? Kaikki sanoo, että Tuure Boelius on koko paskaa. Okei, en mä tiedä, mutta nyt keskitytään tähän peliin. Mene! Mä kuulen, kun ne syö mua silleen. Ei ähi hiilaa. Me ei ähitä hiilaa ikinä. Niinku hyvissä kohdissa. Hyvä päivänä. Jos mä nostan ylös? Missä me ollaan? Miks sä oikeesti, jos toisit Urpon kanssa, tiputtaa joka asioita. Se rikkoo aika paljon juttuja. Ei tää ole vittu vielä. Joo, näin. Ne yrittää tulla tästä läpi, mutta ei näköjään tuu. Ja nyt hiilataan itsemme. Aina tuohon samaan kohtaan kääreet. Siis miksi ne tökkii niinku puutikulla? Kun ne vois vaan repiä rautaa ja hakata niille. Mitä tästä käy? Miks mä alas? Mitä mä... Ei tällä tapaa oo mitään. Vai pitäis mä mennä tämmösen kyytiin? Oh. Mitä vittua mä tein? Anteeksi.
Mitä? Kuulit sen kai? No, tai ei hila. Mennään. Slaida DM:stä. Tässä saat hyvä Turebolius. Anteeksi, mä oon niin pahoilla. Joo. Turebolius, sä saat hyvä. Anna mennä jatkaa normaalia. Joo, mennä tästä oli. Okei, okay, mitä mä teen, Urpo? Mitä mä teen? Minä mä menen? Mä vaan niinku, mun pitäis hiilaa itteni. Noniin. Oi sotta! No kun ei niinku hiilaa. Sä voit hiilaa sun juoksessas varmaan. Ei voi! Ja mä pistän... Oh, ihan niinku amnesiasta sattuu. Aadada! Jos mä kuolen, oikeesti. Siis niinku mä en hiilaa, ja sitten kun mä hiilaan, ne ehtii niinku lyömään mua ja mä en taas ei hiilaa. Koska niinku... Ja tässä se etsin pois. No jatketaan sitten tästä. Oh no. Päivää, miten do you have time to talk about Elisa Saunalahti prices? No mulla ei oo ainakaan aikaa, saakeliin lähetyssaarnoja tai nää. Toimisko tää? Heippa! Ei osteta eikä myydä. Oho, mä toivon, että nää jättää mut rauhaa. Mutta niin kuin aina jouluna ja jouluna käy, niin minun toiveeni eivät tule toteen. Eikö synttäreinä? 40 jalkaa. Jess. Lynn. Her name is Lynn. Jess. Okei, tää tyyppi on ihan sekaisin nyt, että ketä meidän pitää pelastaa? Tai kuka? Ketä? Mä en osaa itsekään enää puhu suomea. Mitä helvettiä nyt tapahtuu? Oi saakeli! Miks nää äänet on pahoit, että se kun saa täs niinku... Au! Harka ja laittaa sit sen. Niin. Lautasen ja sen. Okei. Okay. Läskin on pelottu. Joo, mulla menee ääni aina kun mä killun näin paljon. Vieläkö tää pitäis tippua? Nope. Olisin tyypit jo ehtinyt juosta tänne alas. Niillä on varmaan joku salainen reitti. Tästä alas? Ei. Au. Varo ennen kun se tippuu sun päälle. Oh shit. Sä oot kattonut tän läpipelun, älä palista kaikkea. En ole! Se oli sillä vaan lamppu. Siinä on vaan lamppu. Ja me saatiin trofi. Toivottavasti tätä trofi ei leikkaa meidän kuvausta. Toivottavasti tätä trofi ei leikkaa meidän kuvausta, pakko testaa, en mä tiedä. Mutta eiköhän me jätetä tää tähän, me päästiin tänne ja seuraavalla kerralla me mennään tonne. Ja mä yritän mahdollisimman nopeasti niinku nää nyt näitä tehdä, jos saada sitä loppumaan vähän myöhässä. Ja kertokaa, haluatteko te, että Urpo on tuossa vieressä vai Sara vai haluatteko mä pelaa yksin? No, sillä ei mitään välillä, mä kuitenkin säikähän. Mutta jos tykkäsitte, niin tykätkää, että laittakaa kanavassa lisää. Mä oon Kossu 07. Moro! Loppuräjähdys.